Tervehdys. Nyt on sitten nähty sellainenkin ihme kuin presidentti Gallup ja eihän niihin vaaleihin olekaan kuin 3 vuotta aikaa. Että hyvä kai se on käynnistellä. Itse olisin hiukan odotellut jo kuntavaalikalluppia. No, pääministeri Sanna Marin ei välttämättä pompi ihan riemusta kattoon siitä ilosta, että hän oli tuon pressakallupin kärjessä. Näyttäisi siltä, että muitakin puuhia tässä on. Kun eduskunta ensi viikolla aloittaa, Marin lupaili sinne pikavauhtia, ehkä vihdoin viimein, jo lakiesityksen pakkotestauksesta koronalle maan rajoilla. Nähtäväksi jää, että ehtiikö koronaministeri Krista Kiurun 10. elokuuta antama lupaus täyttää 5 vuotta ennen kuin eduskunta huitaisee tuollaisen lain voimaan. Rokoteita tässä odotellaan, kuten hyvin tiedetään. Ja ministeri Kiuru on lähettänyt jo kiukkuisen kirjeen AstraZenecan toimitusjohtajalle. Ja nyt tuolla AstraZenecan pääkonttorissa pelätään sydän syrjällään, että Kiuru tulee paikan päälle selittämään, mistä on kyse. Joko olette muuten itse päättäneet, minkä rokotteen sitten otatte, kun aikanaan vuoro tulee, niin muistatteko muuten, minkä merkkisen influenssarokotteen viimeksi otitte, tai ylipäätään minkä merkkisen minkä tahansa rokotteen? Itse ajattelin, että eikös nämä tetanus ja kalmette ole ihan hyviä merkkejä. Nyt kun ensimmäisestä Suomessa havaitusta koronatartunnasta on kulunut tasan vuosi, niin luulisi, että päättäjillä olisi tarjota kansalaisille hiukan toivoa eikä pelkästään huonoja uutisia. Tiesittekö, että loppiaisen jälkeen Suomessa ei ole koronasta parantunut kukaan? Nimittäin vielä 5. tammikuuta THL hybridistrategian tilannekatsauksessaan kertoi, että Suomessa on 31 000 koronasta parantunutta, mutta sen jälkeen tuo tieto on mystisesti näistä päivityksistä kadonnut, eli sellaista lukemaa ei enää ole. Kysyin tätä asiaa THL:stä ja vastaus oli se, että jälkioireiden vuoksi lukema on sen verran epätarkka, ettei sitä enää julkaista. Aika mielenkiintoista, sillä ilmeisesti uusia koronatartuntoja lasketaan maailman tappiin saakka, mutta nyt siis ei enää kerrota, että onko koronasta parantunut ylipäätään kukaan. Virallisen tiedon mukaan siis ei loppiaisen jälkeen. Sopii kysyä, miksi? Täällä pääkaupunkiseudulla lasten ja nuorten liikuntaharrastuksia vapautetaan koronarajoituksista ensi maanantaina. Viikon koronapiikki menee kuitenkin Jyväskylään, jossa vähän isommat lapset päättivät harrastaa omin päin ja täräyttivät kaupungin tartuntalukemat kasvuun. Jotkut ovat esittäneet jo kuntavaalien siirtoa tai perumista sillä perusteella, että äänestysprosentti uhkaa koronan vuoksi jäädä alhaiseksi. No, maan historian ensimmäisissä kuntavaaleissa vuonna 1918 äänestysprosentti oli 24,5, eli kai tässä nyt nippanappa kuitenkin siihen ollaan yltämässä kävi, miten kävi. Somejonnet ovat heilutelleet Nokian pörssikurssia, etenkin Yhdysvalloissa, mutta myös meillä vähän Suomessa. Ensi viikollahan Nokian todellinen tila selviää, kun yhtiö itse kertoo viime vuoden tuloksensa ensi torstaina. Sitä odotellessa ei ehkä ihan vielä kannata niitä Ferrareita tilailla. Mutta tiedätte varmaan kuitenkin, mikä on nopein keino tehdä miljonääri. No, se on tietenkin se, että myy miljardöörille jalkapallojoukkueen, niin tulee miljonääri alta aika yksikön. Pysykää turvassa.